Moottoripyöräpoliisi ja etuauto. Täältä tulee sitten seuraava. Moottoripyöräpoliisi upealla pyörällään. Kerta kaikkiaan nämä moottoripyörän liikkuvan poliisin kaverit kyllä tekevät esimerkillistä työtä tässä pyöräilykilpailun järjestelytehtävissä. Ja nyt on mennyt jo 29 minuuttia hetken kuluttua siitä, kun nelikko lähti viimeiselle kierrokselle. Tämä sitä, että olisi vähän sippausta tapahtunut vai mitä tämä merkitsee? Siellä Jussi Puhalkin katsoo silmätarkkana, että milloin sieltä tulee pyöräilijöitä, milloin tulee pyöräilijöitä. Yksiltä finaalista työtänsä, nyt sieltä tullaan. Nyt sieltä tullaan tuolla todella kovaa vauhtia ja 29 minuuttia rapiat päälle. Ja näin oli tapahtunut irtiottoista. Voittaisi tulee tässä ylivoimaisena ykkösenä. Ja kyllä se Viron poika Tompak oli, joka voitti tämän. Viron Tompak voittaja. Janek Tompak, Viro Estonia. Hän voitti ja voitti aivan ylivoimaisesti, että ei ollut mennyt siinä Ranskan ympäri ja opi kukkaa. Aika selvän eron kyllä Tompak pystynyt tekemään. Ja nyt siellä tulee sitten seuraava ryhmä ja sieltä. Nyt tie vapaaksi, iso ryhmä tulee. Nyt tie vapaaksi todella, nyt tie vapaaksi. Toinen, kolmas, neljäs, viides tässä maalisuoralla ja maalissa. Numero 44 leikkasi maaliin ja toisena hän on Hollannin William Heath. Maaliin tuo kuittaukset siellä ylhäällä sitten vasemmalla kädellä. Målkvittering 100 meter efter mållinjen där till vänster. Please sign when you have finished the competition. Olipa jännittävä kilpailu ja odotettua kauemmin meni kuitenkin tähän viimeiseen kierrokseen ja kovin suuria aikaeroja ei kyllä tullut. Ja tässä tuli maali numero 95, joka oli vielä arpoaisten ryhmässä, eli Sami Kniainen siinä, ja Sami varmasti teki kaikkensa neurakaverinsa Paavon puolesta, mutta ei ollut Paavo ainakaan kahden parhaan joukossa.